Matti Suurhamari, kultamitalli, miltä nyt tuntuu? No, ihan uskomaton fiilis, ei tässä kyllä vielä oikein löydy sanoja, että just tultiin tuossa maaliviiva yli ja ekana sai hiitin naulattua tuohon maaliviiva yli, niin on tää kyllä uskomaton fiilis ja toiset MM-kisat peräjälkeen, että sai puolustettua kultamitalia, niin ei voi olla muuta kuin, ei voi olla enempää tyytyväinen tähän päivään nyt on. Sä voitit kisassa myös Evan Strongin, jota oot kattonut paljon ylöspäin. Miltä se tuntuu? Kyllähän se ihan uskomattoman tuntuu, että Evan on ollut mulle semmoinen niin kuin esikuva ja idoli silloin kun mie vammauduin. Ja vielä uskomattoman niin kuin MM-kullan lisäksi vielä niin kuin uskomaton asia, että pystyy oma esikuva vielä voittamaan MM-finaalissa. Niin. Miten sä oot varmaan esikuva monelle, niin miten sä koet että minkälainen esikuva sä haluat olla? No totta kai haluan kannustaa paljon niin kuin ihmisiä, on se sitten mitä vaan, ei tarvitse olla edes mitään vammaa ihmisellä. Että jos se saa mun tekemistä vaan jotain intoa ja boostia silleen, lähtee ulos ja yrittää niin Me on silloin niinku voittaja siinä kohtaa, että musta on niinku vaan siistiä olla, jos joku saa jotain fiiliksiä mun tekemisestä, niin se on niinku mahtava homma. Miltä tuntuu olla maailman nopein? Kyllähän se aika hyvältä tuntuu, täytyy sanoa.